Säätytaloa vastapäätä ja Suomen Pankin edessä istuu Emil Wikströmin suunnittelema Suomen oman rahan isän Juhan Wilhelm Snellmannin patsas. Suuri monumentti on säilynyt suomalaisen kansanvallan symbolina läpi vaikeiden aikojen, josta todistavat suurpommitusten vauriot patsaan jalustassa. Snellmanin panos suomalaisen sivistyksen esitaistelijana ja modernin kansalaisyhteiskunnan rakenteiden kehittäjänä huipentui vuoden 1863 valtiopäivien valmistelussa, koska käytännössä hän sai toimia valtiopäiväohjelman käsikirjoittajana. Aleksanteri toisen uudistusohjelman hengessä Snellman vei loppuun rahauudistuksen, jossa Suomi sai oman valuutan markan. Valtiopäivien lopputuloksena maahan rakennettiin teitä, kanavia, rautateitä ja sairaaloita sekä luotiin kansakoululaitos. Suomen kieli sai virallisen aseman ja syntyi kunnallinen itsehallinto. Kansalaiset saivat asioida hallinnossa ja käydä koulua omalla äidinkielellään.